Pääsi käsiin. Mäki, nyt on tahti. Nyt on tekki tehty. Päivän tekki tehty. Mä en sano mitä tehty. Vain Mäki ja kopiuuden. Okei? Jos liikut liian nopeasti tai liian hitaasti tai liian aikaisin tai liian myöhässä tai väärä liike, ne ovat kaikki virheitä meiläistä. No, itse puolustuksessa, jos teet semmoista virheitä, joku voi hyökää sun kimppuun paljon helpommin. Minä osaan havaitse nyt käsin. No mukaan samalla, ei saa vinkkiä. Samalla ei saa viikkoa. Come on, nopeampi. Edes. Tää koko ryhmä, Facebook-ruksia. Mä haluaisin nämä, nyt vielä liikuitte. No niin, Facebook-ruksia nyt heti. Mä sanoin, että olette tietenään. Aika lentää niin nopeasti. Joo, minä sain hyppää yli tällä hetkellä. Joo, käski. Älä, pois tästä. Ai, se pompi. Mulla on niin sinä. Tippua paljon.
Joskus ne tekivät aina tosi hirveästi. Okay? Tämä on se perusjuttu. Nyt mä haluan 1 minuutti. Mene ympäri. Katsella kaikki muuten kahden ja tutustu heitä. Harjoita. Nyt 1 minuutti teillä on paikka. Voiko monta pystyttää? Voiko monta? Hyvä päin. Joskus voi käydä ilkeästi, kun tapahtui mulle kerran. Mä en pysty sanoa, että kaikki teille tänään, mutta mä näytän tuossa pikaisesti päässä. Joku voi tulla näin, se tehdään näin. Okei? Hän yrittää sammuttaa sua. Hän yrittää peloittaa sua. Okei? Hän yrittää näin. Kuinka hoitaa tätä? Kuinka päästä irti? Tämä on vielä pahempaa. Mä voin tehdä tällaista. Joo. Nyt me teemme näin, hän puristaa. Kerro mitä mä tein. Mitä se? Kuule virhe, eikä hän on vain liian innokas. Jos mä tein tällaista, hän on vain innokas, hän on kämpi, eikä liian innokas. Mä tein pam. Ai. Okay. Mulla oli kämpäri, että teki sama hän äitille. Joo, äitille tolle ja teki näin, hän vaan takaisin heti. Koska oli aivan palatinen hänelle. Mutta ei ole sopia. Hän puristaa, kato mun käsi. Rento, purista. Joo. Okei. Rentoutu. Kuppi. Kääntö. Ja äsken pois sama. En halua olla täällä. Joo, tää on sukka. Mä haluan poistaa tosta tähän näin. Tein näin. Taakse. Ei tää ole iso asia kuin tällä hetkellä. Voin tehdä näin. Ja sä hei. Mitä asiaa? Hei! Joo, kysy. Se sekoittaa heitä ja heitä miettiä sellaista, mitä ne oikeasti tekevät. Joo, usein se tilanne loppuu siihen. Siis, kato. Harjoitetaan. Sitten mä menen pomps näin. Jälkeen onko muita? Ylös tuolla. Okei. No, muita. Mä pystyn tälle. Mä mennään myös. Ymmärrätkö, kuinka jälkeen se on harjoittunut käydään jatkuu. Okei? Lähden kato. Otin kiinni, kato. Nyt. Tää tekniikka on nimeltä wave bye. Pidä kiinni. Joo, mä kiinni tästä. Lähtee. Mä tehdään taas paastun pois. On näin. Okei, näin. Pidä kiinni. Wave bye. Mä astun pois ja ei mitä kysymme. Mitä sä haluat? Minä haluan, että minä astun. Mä näin. Minä haluan kokea. Tosi haluan. Wave bye. Kokeillaan kertaa.
Natsu, mene taakse, se on kiinni.